Mä tunnen olevan tähti, minä ei ole kuin Sentiniä tai Mr. Beania. Mä tulen olevan heti, näet minut kaupungin suurten tähti kanssa. Kulutan kaiken kovan kylmän käteseni. Aion olla elokuvissa. Tosta tulee Spuni täti. Emalta odotan täkänin näkemät rodulla. Ajellaan paikkoihin hienolla autolla. Näin sen nyt yleisö alkaa hurramaan. Nimeni on valus elokuvan ensi illassa. Mä tulen elokuvan Tulen olemaan tähti.